Kaupunki huutaa, huuhuu, pöllö löplöttää katolla kastuvien kaistaleiden haluja tyydyttäen kauniiksi tullaan. Vaan ei muuksi muututa muumu, mullan poika kukaksi kasvaa. Keltainen kevät, syys, loka, marras, joulu, tukkukakku, karvainen perkele. Haluan halata halkomajan takana tokana majaavan hakuna matata. Ei enää sortoa, sormia vaan katso ja ne avaavat soutajaa. Kasvittomuus ei ole synti, vaan laivan tulee olla oikeassa kulmassa. Massa, massa, nössö, nössöä itkettää aina kun se on niin nössö. Haluan lentokoneen. Isi, isi, osta sellainen. Mennä äidin kanssa uimaan rannan hiekkaan, kun Haikala sanoo soo. Soo, sormen nurkkaan uppoaa piru. Ja siitähän se ajatus sitten lähtikin. Elämä on niin lihavan ihanaa.